Blitzi on nyt tossa parvi. Joo, mulla menee vähän liian pitkäksi. Blitzi on nyt tossa parvekkeella. Hihihi! Yks on paska kulma. Meni liekkiä. Etkä on paska kulma. Ovelta. Kuoli ekon sieltä nyt alla. Kuoli monti. Jaa. Ei mitään saisi, onks sä mennessä? Mä en mene. Kuoli tuota kyvinistä. Oli hyvä. Tulittakohan niin ryökäläistä. Sinne menee kutia niin pirkeleen paljon. Sieltä osuu. Se oli hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Rattaa.